Puolan ja Valko-Venäjän rajalla on liikkunut viimeisten viikkojen aikana tuhansia Lähi-idästä ja muualta tulleita ihmisiä. He yrittävät ylittää Valko-Venäjän kautta Puolan rajan, eli päästä EU:n alueelle. He ovat siirtolaisia, ihmisiä, jotka haluavat muuttaa toiseen maahan saadakseen paremmat elinolot. Monet heistä ovat myös pakolaisia. Pakolaiset ovat ihmisiä, joilla on aihetta pelätä joutuvansa kotimaassaan vainon kohteeksi esimerkiksi mielipiteidensä tai uskontonsa vuoksi. Saamiensa tietojen perusteella ihmiset ajattelivat pääsevänsä ylittämään rajan EU:n puolelle. Puolan rajalla heitä oli kuitenkin vastassa iso joukko Puolan armeijan sotilaita. Rajan ylittäminen jäi haaveeksi. Ihmiset ovat olleet kylmissään ja nälissään raja-alueella. Parissa viikossa tilanne kiristyi yhteenotoksi, missä rajan ylittämään pyrkivät ihmiset heittelivät Puolan sotilaita kivillä ja sotilaat vastasivat vesitykeillä. Nyt tilanne rajalla on jo rauhoittunut. Suurin osa siirtolaisista on viety Valko-Venäjällä väliaikaiseen suojaan, missä he saavat yöpaikan ja ruokaa. Osa on lennätetty takaisin kotimaahansa. EU syyttää Valko-Venäjää siitä, että maa on pakottanut siirtolaisia kohti rajaa ja antanut valheellisia lupauksia pääsystä Eurooppaan. Miksi Valko-Venäjää hallitseva Aleksander Lukašenka ja Valko-Venäjä toisivat siirtolaisia rajalle? Syyksi epäillään EU:n asettamia taloudellisia pakotteita, eli kaupankäynnin esteitä, joilla pyritään vaikeuttamaan Lukašenkan toimia. EU toimii Valko-Venäjää vastaan, koska maassa viime vuonna järjestettyjä vaaleja pidetään vilpillisinä. Lukašenka sai vaaleissa väitetysti 80% äänistä, mutta tulosta ei pidetä uskottavana. Itsevaltaisen presidentin valinnan jälkeen Lukašenka on antanut EU:lle lisää syitä pakotteille, muun muassa hiljentämällä vastustajiaan. Pakolaisten ottaminen on monelle Euroopan maalle todella arka ja ihmisiä jakava kysymys. EU:hun haluavat ihmiset Puolan rajalla osuu juuri tuohon arkaan paikkaan.